pelastaa tippikastulle sitten. Se vaan seisoo siinä koristeena, eikö? Nimenomaan. Minkä se kenen koirasta on? Tää 4 lokakuussa. Joo. Mitäs te ootte 4 vuotta tehnyt? Tai siis 4 Ei paljon. Tää on meidän lasten paras kaveri. On se sen verran näyttelyssä käynyt, että on muotovalio ja kansainvälinen semmonen. Ja on se kerran maastojuoksun radallekin eksynyt. Tai hän eksyi, hän juoksi kaverin kanssa. Joo. On sille pari verin jälkeen tehty ja semmoista. No onhan sille sitten kuulasteltu sen kanssa paljon. Joo. Onko sillä koirakavereita? On. Meillä on 3 tänään pankkiin. Ne äiti ja isoveli. On vähän se pahnanpohjimmainen. Mä olin seuraavassa kysymässä, että onko pahnanpohjimmainen ja onko tyytynyt rooli? No ei se enää siltä, että isoveljeltään ihan kaikkea siedä. Mutta on ne sillai, ei niillä mitään siis. Vähän sellainen kestää. Joo, ei kaikki ei ihan enää käy. Se aika paljon sieltä. Asutteko maalla? Maalla. Joo. Täällä on piha? Joo. Mahtiiko pihaa? Ilmoittaako ohikulkijoista? No ne on sillai, siis ne ei oikeastaan näe siitä, missä on hirveästi ketään. No mitäs jos tulee vieraita? Se on aika. Siis kyllä ne sillai varmaan vahtisikin. Mutta mä luulen, että se on sillä, että ei oikeastaan päästä. Se on 3 laukkuna. Eivät mene pyrmähtymään vieraita ensimmäisenä, että pääsee sinne myöhemmin. Mutta semmoinen, että mä oikeastaan tiedä, mitä se tulee tästä Selvä. Ei oo tullut vastaan tilannetta, niin ei. Kyllä se siinä porukan mukana niin kuin menee ja kun se porukan mukana haukkuu ja sillä joo. siinä voi olla, että muut porukan jäsenet kertoo vähän. Niin, kyllä. Joo. Eikä ne oo sitä reaktiivisemmasta päästä. No. Onko se ollut paperi? On. Onko sille tapahtunut mitään ikäviä asioita lähinnä ihmisten taholla? Ei. Kyllä. Paitsi silloin, kun se ei saa ruokaa, niin se on aika ikävää. Onhan se ikävä tilanne. Mites onko ollut terve? On. Ei oo suussa mitään tai vastaissa mitään? Ei oo tiedossa mitään. Et ei oo mitään, mitä meidän tarvitsisi huomioida tässä radan aikana? Ei mun tietääkseni. Joo. Mitenkäs sitten kovat äänet? Ei se oo reagoinut, mutta Joo. ei Onko tullut paukauksia? No, kyllä meillä kai aina välillä paukkaa. Joo. Entäs raketit? Onko niissä mitään? Ei. Selvä. Tuleeko sulla vielä muuta, mitä haluat kertoa, mitä meidän olisi hyvä huomioida tässä? Oikeastaan näin. Tiedänkin Ootko ennen käynyt? Joo. Ja silti kerrotaan kaikki, mitä tapahtuu. Joo. Näin. Pysyt vaan paikallaan, mikä sun koiran nimi? Manta. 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 Heippa. Heippa. Testataan suu. Siinä kyllä menisi 4 sormea. Täällä loppuu reijät vaan kesken. Katsotaan, jos mennään vähän sinne päin, ettei oo niin kireä. löysältä siinä, kun se on se. No en tiedä, että mitä niin no se. On täällä kuitenkin nämä korvat. Korvat vielä. Joo. Eva vie vähän sinne päin ja katsotaan lähtisikö hän leikkimään. Pysyt vaan ihan paikalla se, jos ihmet edessä on. Tarkoituskin mennä. Tuotiin tonne omalle. Joo. Katsotaan ne aina talolle.
Manta? Manta? Ui. Onko me tuttu? No sekä on tuttu, joo. No joo. Se on itse vähän lämmittää. Selkä suora ja 2 kättä remmiin. Peruutapa sinne päin, meillä loppuu tila täältä. Onko tuon mielen tilalta pysyy pystyssä? Ei suinkaan voimakysymys. Ei oo. Katsotaan tuonne suojelukentälle metri 60 senttisiä naisia, jotka pitää Sakananiemen tällä erää. Mä ollaan siihen heinäkettään vuotiin. Ui hyvä. Hyvä. Ottaa lelun pois ja viedä tuonne portaalle vaikka odottelemaan. Yeah.
Mutta toi äänialue melko laaja. Niin. Ota hyviä lähtee. Kyllä. Me jäädään tänne ihmettelemään. No niin. Mitä me tällä tehtäis? Niin. Ai siltä puolelta. Sekin käy. Ei kai siinä mitään. Niin. Ei kai siinä mitään. Ja siitä sitten. Niin. Niin. Ihan. Niin. On syntynyt mun leukaan ja nää teet tommosia. Meinaanko lopettaa hermo? Meinaanko? Niin, kun ei tee hommaa. Ei homma etene mihinkään. Niin. Kutsu vaan. Antaa, tule. Jep. Hyvä. No niin, hyvä. Ainakin olisi voinut. Esiin katsoja ikkunasta.
miltä se nyt näyttää? Semmoiselta perhekoiralta. No sitä se aika pitkälle on jo, että se ei niinku tulla toimintakyvyllään kauheasti häikäise, mikä nyt tietysti perhekoiralle on ihan hyväkin. Koska se, että jos perhekoiralla on kauheasti toimintakykyä, niin se keksii itse niitä toimintoja ja sitten ei välttämättä kaikkina tykkää. Mutta se mikä on positiivista, niin kyllähän siellä tuo pilli aukeaa vahvanlaisesti, mutta se, että niinku hermot kumminkin pysyy plussalla, pehmeys pysyy hieman pehmeässä, eli sellaiset asiat niin on ihan kohdallaan. Tuo toimintakyky menee pieneen, eli -1. Et se saa itsensä kyllä tuohon kelkalle jossain määrin, ottaa aikaa pimeässä sitten niin rupeaa ahdistaa ja vähän enempikin. Se on vähän sellaista enemmän sitä ölinävoittosta ja kutsumalla sitten ja valoilla saadaan sitten loppuun asti. Et siellä loppuu aika lailla se juttu, että mitä tässä oltiin tekemässä. Sitten nämä osa-alueet, missä pitäisi löytää itsessään se paha kuin leijonan metsästäjä, niin terävyys, yksi P-koira, joka on lainkaan terävyyttä, ei se lähde yksinään itsensä puolustamaan, se seinässä hyvin nöyrää poikaa ja toki tietysti kesti jo pitkällä ja siinä kuormaa pitkin matkaa. Mutta sitten puolustusavun osalta, missä sä oot sillä tukena, niin sieltä löytyy sen pienen perän. Se lähtee mulle vastaamaan, mutta eihän siinä nyt semmoista poiskajavaa, karkottavaa sävyä paljon ole, mutta yrittää kuitenkin. Ei, se auttaa aina. Taas se on ollut -1 pieni, että se putoo tonne pieneen, kun emme saa sitä oikein mihinkään muuhun kiinni kuin siihen omaan räsyyn. Ja se oikeastaan sinä olet vaan se, joka sen siihen saa. Ja sekin menee aika pitkälle sillä, että se niin saalistaa sitä kyllä, mutta sitten kun se saa kiinni, kun pitää taistelemaan, niin sitten se putoo sen. Et sitten sitä puolta siellä ei ihan kauheasti ole, eikä se saa sitä tuossa hyökkäyksessä esille eikä oikein kelatakaan. Hermorakenne 1P hermostuneen pyrkimyksin, että just toi metelin lisääntyminen pitkin testiä niin on se selkein osoitus, mutta kuitenkin sitten taas, että ei sitä tarvitse varsinaisesti palautellakaan, että se saa se hännän pysyyn voipien välistä, vaikka se siellä joskus vähän vilahtaa, niin että se keräilee itse itsensä ja sillä päästään plussan puolella. Temperamentti +3 vilkas. Vähän se siinä vaihtelee pitkin testiä, että ollaanko vähän hitaalla vai vähän liian vilkkaalla, mutta kuitenkin pääarvosanana se ei oikeastaan ole niin kuin koiran ongelma se temperamentti, että kyllä se reagoi se, kun rupeaa tapahtuu. Mutta tietysti se oli ehkä ainoa noista, mitä mä ajattelin, että mä epäilen, että sieltä tulee vilkas. No, tällä viikolla ei kannata lotota. Sitten mennään kovuut, eli +1 hieman pehmeä, tekee ihan selvän mutkan niin tynnillä kuin haalarillakin. Näkyy siellä ja toki näkyy noissa hyökkäyksissäkin, että vähän kun olisi sitä kovuutta mukana, ettei jäisi ne pahat asiat niin kovasti mieleen, niin auttaisi niihin asioihin, mutta tälläkin pärjätään. Ei kuitenkaan haittaa elämää vielä tuolla tasolla. Hyvän tahtoinen vuoksi päästään aloon +3. Laukaus varma ja sitten 110 pistettä.